joskus luulin, että Musti ja Mirri oli joku niinku joku elektroniikkakauppa tai joku. Niin sitten mä menin sinne etsiin jotain hiusten kuivaajaa, mutta ei löytynyt. Onko se ihan normaalia, että Suomessa syödään niin paljon karkkia? Tai kun mä huomasin, että aikuisetkin on vähän niin pikkulapsia täällä, että ne vaan ostaa karkkia ja ei nyt kukaan aikuinen osta irtokarkkia ja ei ne ole kuitenkaan niin yleisiä Italiassa. Mikä on sun lempikarkki? Ei oo mitään lempikarkkia. Mä en tykkää näistä. Erityisesti näistä en tykkää. Nää maistuu hirveeltä. Ja no ehkä jotain suklaa. Jostain suklaakarkista voisin tykätä, mutta ei sit taas oo karkkeen mun mielestä, jos on suklaata. Mut, ei joo. Suklaa ei oo karkki. Ei oo. Ei oo karkki. Se on suklaata, se on toinen asia. Se on oma, tiedätkö, oma. Oma ruoka-aine ympyräs. No, miten nyt sanoisin? Se on oma laji. Siis nämä. Tää on Valentino Rossi, no, mut kuitenkin Italia joka paikassa. Mut kuitenkin tää on niinku semmonen juttu, mikä oikeesti buggaa mua tosi paljon, kun varmaan Italiasta löytyy pari semmoista kansainvälistä merkkiä noista energiajuomista, mutta täällä ihmiset taitaa olla niinku kotona viikonloppuna ja pelaamassa jotain peliä, niin niitä varmaan tarvitaan. Mutta siis niitä on niin paljon, että Italiassa on vaan niinku pari semmoista. Ei edes ole varmaan sellaista italialaista versiota. Tai jos on, niin mä en oo koskaan ostanut sitä. Tässä olisi italialaista. Paitsi että pakko sanoa, että meillä tää on vaan nastro azzurro, eli tää pullo, nämä värit on vaan nastro azzurro ja peronilla on toisenlainen väri. Se on vähän ruskeampi ja mut joo, kannattaa maistaa. Mä en tiedä yhtään miltä se maistaa täällä, kun täällä se maksaa ihan hirveesti. Italiassa maksaa varmaan euro kaupasta. Varmaan tommonen. Maistakaa, kertokaa miltä se maistuu. Sitten käykää Italiassa ja kertokaa miltä se italialainen versio maistuu. Onks tää ihan järkevä juttu? Joku tuntematon Pirkka Lager. No se on niin halpaa, että kyllä jengi ostaa. Tää oli muistakseni Olvin tekemä. No joo. No samaa kuin Olvin kolmonen. Joo, okei. Eli sama tää ollut kuin toi. Tää on sama kuin toi. Joo. Periaatteessa. Mut siis tää vahvistaa mun hypoteesin siitä, että kaikki Suomen oluet maistuu samalta. Täällä me ollaan siis lihatiskillä ja se on älyttömän niin täynnä ja tää ei ole normaalia mun mielestä. Tai siis kun Suomi on niin pieni maa. Että mun mielestä se on niinku ei niin paljon lihaa tule käytetyksi kuitenkaan, niin varmaan heitetään pois suurin osa siitä. Ja mä vaan harmittaa tosi paljon. Ja se on itse asiassa yksi asia, joka ärsyttää mua tosi paljon Suomesta. Ja siis, että löytyy vaikka kuinka paljon variaatioita, kinkkua ja moro. Niitä ei oikeastaan tarvita. Tässä muuten yksi parhaimpia nakkeja.
löytyy. Oikeesti? Toi on ihan täydellinen niin kuin hodarinakki. Okei. Joo. Siis mut jos siis... ikinä teit hodareita, niin nämä on täydellisiä semmoisia hodareita. Okei, nämä on täydellisiä, mutta nämä riittää, ettei tarvi olla niin kuin jotain kuusi muuta sellaista vastaavaa ei, merkkiä. Tiedätkö? Joo. Ymmärrätkö mitä tarkoitan? Joo. Siis ne maistuu ihan samalta kaikki, mutta... Nää. Eikö? Joo. No, nää on suomalaisia, niin... Vähän kitkeriä mun mielestä. Ei niin hyviä kastikkeja. Mut... niin, tultiin kattoon, että löytyisikö mitään italialaisia tomaatteja, joilla tehdä jotain kastiketta, mutta nääkin on ainakin. Nää on ainakin Espanjasta. Nää. Italialaisia ei oo. Nää on jättiläisiä. Mitä helvettiä? Pihvitomaatti. Kattokaa, ilman aurinkoa ne kasvaa tommoseksi. Joo. Italialainen tomaatti on tuplasti parempi kuin espanjalainen. No ei todellakaan. Siis sama määrä aurinkoa. Että... Tää on mun mielestä hieno suomalainen keksintö, tää salaattibaari. Mä en tiedä, onko se suomalainen edes, mut kuitenkin tää on tosi hyödyllinen, jos on nälkä. Ja varsinkin, kun voi ainakin vähän niinku, tiedäkö, ei en mä sitä kerro. Tarkoitatko se niinku maistella vai ottaa ekstra? Ei vaan niinku, niinku tiedäkö, nostaa sitä vähän tosta. Tosta, mikä se nyt on? No se mihin laitetaan noita... Vaaka. Joo, vaaksta. Ei sitä kerrota tässä videossa. Eli tämmönen luigi. Joo, leikkaa se pois. En todettakaan. Mä en ole varmaan ainoa, joka tekee näin. Tää on vähän niinku teiltä päin. Tää ei oikeastaan. Siis kaikki, jolla on nimi Caesar, ei oo meiltä päin. Ollenkaan. Tää on vähän... Varmaan joku amerikkalainen keksintö. Kuten suurin osa kastikkeista ja niin poispäin. Niin, mutta mun pointti oli se, että mä en tykkää, kun ruokaa tuhlataan. Niin, siis... Toi taas. Monta sä ostat näitä tänään? Tänään mä en varmaan ostaa yhtään näitä. Mutta tota... Joo. Pakastepizzoja. Niitä löytyy myös Italiasta. Tää on mun mielestä... että ei sais olla. Mut... Sieltäkin löytyy ja sielläkin syödään niitä. Ja tota, me ei olla niin täydellisiä, kuten ehkä ajatellaan ruoan suhteen.